Meiltä usein kysytään, että mitä pitäisi tehdä, kun suussa on vielä niitä mustia amalgaamipaikkoja. Ja pitäisikö ylipäänsäkään tehdä mitään? No, me biohammaslääkärit ollaan kyllä sitä mieltä, että jotain pitäisi tehdä. Ensinnäkin, kun ne paikat useimmiten on vanhoja. Sanotaan, että paikan ikä on semmoinen 10 vuotta, ja kun nämä amalgaamipaikat on jo olleet siellä suussa useamman 10 vuoden, niin kyllä alkaisi olemaan semmoinen aika, että niille pitäisi tehdä jotain. Jokainen paikkahan sisältää puolet elohopeata ja toisen puolen metalleja, hopeata ja muita metalleja, jotka ei ole elimistölle terveellisiä, ja ne ei pysy siellä paikassa, vaan ne sieltä irtoavat pikkuhiljaa. Eli kyllä niitä pitäisi sieltä poistaa, mutta tietysti tärkeää olisi, että ne poistettaisiin hyvässä suojauksessa, sekä sisäisessä että ulkoisessa suojauksessa. Ja siihen pitäisi tietysti sitä ottaa selvää, että kuka hammaslääkäri sillä lailla tekee. Me biohammaslääkärit tehdään se aina. Silloin kannattaisi ensimmäiseksi soittaa vastaanotolle ja varata aika kartoitukseen. Ja samalla voisi keskustella hinnasta ja muista tällaisista asioista. Sanotaan, että useasti kysytään sitten myöskin, että paljonko se maksaa se toimenpide. Paikan hintahan määräytyy sen koon mukaan, joten mä teen tämmöisen arvion sillä lailla, että 150 € per hammas. Niin sillä pääsee semmoiseen suuruusluokkaan. Tarkastukset röntgenkuvineen, hammaskiven poistoineen on noin 200. Niin sitten jokainen voi laskea sitten suurin piirtein, että mitähän se omassa suussa tämmöinen toimenpide maksaisi. Ja tähän mennessä potilaat on aina olleet tyytyväisiä, kun pääsevät niistä paikoistansa eroon, koska se vaikuttaa terveyteen monella eri tavalla. Eli tervetuloa.